Haluaisitko löytää kantarelleja, mutta et tiedä mistä aloittaa? Ota avuksi Karttaselaimen uusi ilmainen kantarellikartta. Aloita lataamalla Karttaselain sovellus puhelimen sovelluskaupasta tai osoitteesta karttaselain.fi. Latauslinkki löytyy myös biosta. Avaa Karttaselain, valitse karttavalikosta kantarellikartta ja haluamasi retkeilyaineistot. Etsi kartalta violettia väriä löytääksesi todennäköisimmät kantarellien kasvupaikat. Pikku bonusvinkki. Retkeilyalueella on usein hyviä sienipaikkoja ja samalla pääsee nauttimaan laavukahvista. Sitten vaan menoksi. Ota vielä silmäys karttaa ja suuntaa kohti aluetta, jossa on mahdollisimman laajasti kasvupaikkoja. Pistä kuitenkin puhelin tässä kohtaa taskuun. Luonnossa on hyvä keskittyä metsä- ja sienten katselun sen kännykän sijasta. Etsi katsella valoisia sekametsän kohtia. Kantarelli viihtyy erityisesti koivujen läheisyydessä. Kantarelli osaa piiloutua hyvin kasvuston sekaan, joten onhan tarkkana. Kun löydät muutaman, niitä saattaa hyvinkin olla lähistöllä enemmän. Sitten kun korissa on täytettä, niin vilkaise Karttaselämästä lähin laavu tai maisemapaikka ja siirry hyvin ansaitulle tauolle. Kannattaa tutustua myös Karttaselämän muihin ilmaisiin marja- ja sienikarttoihin.